No tuossa ennuttanut vaan käydä tuota. Se on tuossa jäänyt sitten. Tämä on kuule tuota se meidän osasto. No niin tuota. Onko tämä se C-osasto, se kuuluisa C-osasto? Joo, tämä on se kuuluisa C-osasto. Katsotaan missä meillä se potilas on. No niin tuota. Siinä pinkki susihukkane on laitettu. Ei ollut tuolla. No tuota. Olisiko se siellä sitten? Olisiko se? Ei se no tuota täällä. Täällähän se on. Eiku tii oukki, katso. Se oli tii tuolla. No mitäpä pesti. Paremminkin mennä. Molemmat säärilot murtunut, päähän kohdistunut kaksi iskua, vettä keuhkoissa. Sulla on ollut touhuilta. No tuota, niin. Tuota, kun täällä sanottaa, että änkytys on tahdosta riippumaton puheen sujuvuun ehtota häiriö. Kehityksellisen änkytyksen alamainen ankkaan nykytilapalas erityistekijän vaikutuksen. Siis se on nilikka mennyt poikki ja änkytys lähtee enää siitä sitten. Niin. Niin, mie katoin tältä. Neurogeeninen änkytys johtuu neurologisesta sairaudesta tai aivovammasta. Psykogeeninen änkytys liittyy psyykkiseen traumaan tai mielenterveyden häiriin. Se on jännä tuolle, että nilikka poikki. Kaveri puhuu sanan sekunnissa. Niin. Se on jännä. Mites se vesti, mikä sulla on voitti? Vähän sekaavaa, mutta ihan muuten hyvä. No joko sinä haluat helvettiä tältä? Joo, pitäis asioita lähteä se selvittämään. No niin, ei mitään kuule tota. Miltä sinusta tuntuu kuule, että tarvitko polkupyörän rullatuolin vai kävelykepi? Vai tarvitko miten? Vai tarvitko ruokakaikki? Ja no mulla on yksi kävelykeppi autossa, mutta voin pyörätuoli ottaa. No niin. No katsotko tuota sinä kuule tuota Rauhan siitä sitten niin. Tuota häneltä ihan kaikki perusterveydentilat ja tämmöiset ja niin. Että onko pulssia vai ei vai mitään, niin tuota minäkään hakkeen se pyörätuoli tässä välissä. No niin, tuota viepä tuota kattelin tuota. No niin, se leivä juttu. Oota, mie kato. Tuota, hengität siihen vielä tuota. Yeah. Joo, kyllä sulla sitten varmaan tuo pulssikki on. Joo, ei. Tiesitkö muuten tuota, että Turussa on terveystalo pulssi? Nyt tiedät. No, en. Joo. Tuota, paljonko sinä painat? En ole käynyt vaalla. No toi tuota, suunnilleen tuota. Varmaan joku 90-100. Joo. Mutta paljon sinä olet pitkä? Sä 164. Joo. No sinun painoindeksi on sitten 38. Eiku 35,8 kiloa 4 metriä kohti. Sulle on vaikkee lihavuus. Joo, tuota pulssi tuntuu tuota ja potilalla on kauhean vaikkee lihavuus. Aha. Mie katsoin tuota
Googlessa, niin tuota, se on pitkä 163 senttiä ja 90-100 kiloa tuota, paino, niin tuota, se antaa painoindeksi 35,8 kiloa neliömetriä kohti, niin se on vaikea liha. Ootko se, tuota, mitä siihen syöt sitten? Tuota? Vähän sitä sun tätä. Joo, se on kannattaa syödä salaatti, niin mutta elä syö, se on paha makusta oikeesti. Joo, se ei ole hyvä se salaatti. Se ei ole hyvä. Syöt vaan pekonia ja muuta. Kyllä se vaikkii liikaa lihaavuus sitten. Se kannattaa elää ennemmin kuin kuolla sitten epäonnisena. Eiku mitenkä se sanotaan nyt? No niin, no, sait kuitenkin ajatuksestakin. Pääsitkö sinä nousemaan? Ja. No niin, tuota. Siinä on sulle tuon pyörätoolin palavina, niin. No niin, minäpä menin sitä eestä, tuota. Pidä kovea hänelle auki, niin hän tulee. No niin, minä tuota pitelin tuosta, niin. Rullalle vatu, tulee vatu, oi. Pääsetkö? Erke. No, odotappa minä tuota, no niin. No niin, kato. Raskaan ole. Joo, se ei vaadi erillistä ajokorttia, sinä sapi ajaa tuota päässäkin sillä pyörätulla. Me on joskus itsekin ollut tuossa. Kannattaa välttää rappusista. Saa mennä vetämään kokaiinia. Sitä mie en tiedä, mutta ei sinä niinku rajoituksia ole, että sinä saat kuljettaa sitä. Ei minä nyt kokaiinia suosittele, mutta ei niin. Alkoholihan sitä saa tietenkin juoda, mutta se saattaa kyllä tuo änkytys pahentua siitä sitten. se voi olla, että se saattaa pahentua. Laitatteko te laskun? No kun minä ehkä tiedän, että mistä minä sinua laskuta. Odotapa, minä katson. Seppo. Se on no, hiljainen. Terve. Tuota. No eikä tässä justiinsa laita, kun tuli tai tommosen joku, tekivät tommosen vaalimainoksen minulle, niin on laittamassa sitä internettiin sitten. Katohan. Tai kun minä olen käyttänyt perkeleen vehkeitä. No perketti. Ei se haittaa, että on ainut. Kato nyt ei tuli tänne sitten. Tuliko? Otapa, kun minä kirjoitan tää vielä jotain. Kato, no niin, nyt ne on mainoskin laitettu sitten. Tuossa, minä katsoin tuossa puhelinta, niin tuossa, jos ääni käheytyy ilman selvää syytä tupakoivalle ja runsaasti alkoholia käyttävällä, on syytä hakeutua pian yleislääkärin arvioon No ei minulla ole kuule sen takia ääni varmaan käheytynyt sitten. Niin, no sitten Minä otan nyt vaalioluen tässä, kun jatkan kohta matkaa varmaan. Seppo, muista Seppo, että sinä et saa humalassa aja. En minä ajakkaan, minä olen Vollillekin sanonut, niin sanoo minulle, että vaalioluen voi ottaa, niin minä annan sinulta yhden vaalioluen osaan. No yhden voi kestää ottaa, mutta älä juo enemmän. Niin niin kyllä sitä saapi sitä on saapi aika paljon ottaa sitä alkoholia, kun ennen kuin se tuo mittari värähtää sitten paljon. No se on kuule justiin näin. Se on yllättävää määrä tuommoinen aikuinen ihminen paljon sitä saapi sitä alkoholia sitten nauttii Enää muuta sanoa, mutta kuule nyt pitää minunkin jatkaa kuule matkaan, että tulee kohta pitää ottaa jo toinen niin paljon ollut sitten. No niin, hyvä, että sitten. Hyvät niin. Jatkot, se pois. Joo, ei mitään nähdä, kukaan Näkemiin. Joo, se oli mukava mies. Joo, Seppo on tommonen vähän
Joo, se on. Lievästi tota, ei nyt se ole alkoholisti, mutta tota. Joo, minä olen joskus tämän tavannut, tämä minulle pyssy antoi. No päivä. Päivä. Kuules konstaapeli, nyt on semmoinen tilanne, että nyt sinun pitää lähteä meidän mukaan. Mitä? No tulepa mukaan. Kahvia haitteille ja kaikki. No tuota ei sitä nyt kerke tässä, kun siellä nyt joku synnyttää. Mitä? Kuka? Nyt tarvitsee virka-apua. Teillä. Joo. Kuka? Missä? Ei mä. Joku nainen tuossa lähellä tuolta. Muutaman sadan metrin päässä on joku synnyttä. Joku siellä on semmoinen tilanne. Oho, ei perkele. Se oli minun paikka tuolta. Turistit takapenkille. Kato. Takapenkille. Me on menet takapenkille. Riin sitten tuolta. Tuossa vähän matkan päässä joku synnyttä. Minä nyt en oikein ymmärrä, että miten poliisia tarvitaan, jos joku synnyttää, mutta mennään eikö nyt sitten. Virka-apua, kato. Minä ajattelin, että tuota. Mitä helvettä? No sitten pidät tuota jaloista pidät kiinni siinä sitten tuota. Siellä sitä autetta, siellä on jo. Joo. No siinä on joku jalkapallojoukkueen nyt edustaja sitten. Tämäkö täällä nyt synnyttää? Joo. Kuka täällä synnyttää? Kuka synnyttää? Onko millä viikolla tää raskas edennyt nyt sitten? Anteeksi, mitä? Synnyttää. Joku me saatiin ilmoitus, että tänne voi synnyttää. Joo. Joo. Nyt on tärkeää, että rauhallisesti hengittelet. Vittu, että tapan. Keneet sinä minä ymmärrän, sit. Että onhan se kivuliasta, mutta nyt pitää ottaa rauhallisesti, kun on vaan vaikin takki. Jos poikaystävä pitää käestä kiinni, niin se kummasti auttaa. Siis mikä keissi täällä nyt oli? Eikö se synnytäkään? Siis eikö täällä ollutkaan mitään synnytystä? Vittu, että tapan kaikki. Elää nyt tuota sitten. Meidän hälytysjärjestelmä antoi semmoisen hälytyksen, että täällä joku synnyttää. Meidän iskä synnyttää. Mitä suhtit on käy? En kerro. Voi näin. Nähdään sitten. No, ota minä noppeen tulukinnan tässä tuota, kun riitän tehdä. Mä sitä istumaan. No riisi. No. Vaikuttaa siltä, että on pienen vaiden. Ootko miettinyt abortoida? Eiku aro, kumpikahan se nyt oli se sana? Pistän kohta kaikki jälkiabortointiin, jos toi vitsi heitto ei lopu. Oi voi. Jälkiabortointi, tiedätkö? Tuli henkarin nenästä ja vittu, että vedän. Kaikki otetaan rauhallisesti sekä ensihoitoa että tuota asiakastessa. Minä olen nyt niin pihalla niinku pulkan naru, että... No mä huomaan. Se on pulkan naru. Naisihminen, aggressiivinen. Onko sinulla noin vuotanut tuota verta tuota alakerrasta? Oi vittää, helvettiä. Et sinä nyt tommosia alkaa kyselemään. Täällä tuli ensimmäisenä, kun mie katsoi Googlesta, että nainen ja aggressiivinen, niin kiitos. Täällä oli joku no niin. Se aika kuin... Nyt on kuule niin lähellä, että sinä saat kuule semmoisen koulutuksen kohta, että No tässä sitä yritetään koko ajan justiinsa kouluttautua tuota. Tää on minun toinen vuoro vasta. Meillä olisi kuule tota, meillä on toinenkin synnytyspotilas. No niin, sitten hänellä tää riittää. Siinä ei nyt voi mennä keikalta keikalle ja olettaa, että siellä joku synnyttää. Katohan kuule, ota. Morjesta Heino. Heinoko synnyttää? Mitä helvettiä? Terve, sinäkö sillä synnytät? Se on tänä päivänä niin, kun on näitä henkilöitä ei, ja muusukupuolisia. Se on ilmeisesti ihan normaalia. Ei, siellä nyt synnyttää. Meillä on meidän hälytysjärjestelmä ihan vittu sekaisin. Meille tulee koko ajan ilmoitukset, että porukka synnyttää, kuule perkele. Niin. Kurii sitten. Mutta kuule... No et sinä, ei minä sinusta kyllä tästä kätilöä haluaisi, mutta ei minäkään kätilö, mutta minä tässä keikalla, niin minä soitin sitä kohta. Noni, ei. Joo. Päivä. Terve tuossa. Joo, mitäpä herrasmiehet, mitäs täällä on sattu? No, pikkasen kopsahti, niin
Ei toi turvavyö, kun se unohtui, niin vähän rintaa. Älä sano tuommoista, kun tuolla, tuolla istuu tuolla ensihoidon auton takapenkillä istuu poliisi. Niin... Oi. No, joo, sitä se... turvavyön sano... välistä, niin livahdin. Joo, se kuulosti. Sinä varmalleen sit poloville näystä päätelle, että... Saanko polovet kippeitä tuota? Ei, katso, ei oo polvet kippeitä. No se on tuota. Mitään. No se on tuota hyvä notiisi. Joo, katso. Ajattelin, että kun oli nuo repalle, se tuohon polovien kohdalta. Joo, ei mitään, mutta kyllä se on. Ei, katso, ei se, ei polvi oo mitään käynyt. Joo, se on tuota hyvä. Ja mä oot käynyt äänestä. En oo vielä itse asiassa, olin just olin menossa kaupungin talolla. Nyt tulee seuraava keikko. Seuraava keikko. Paljon no kiitoksia. Niin sitten tuota, kiitos. Joo. Nyt tuli seuraava keikko, nyt mennään. No selvä. Poliisiasemalla joku synnyttäis. Tää helvettiä täällä tapaa. Auris! Se on joku patserin järkkävä. Oi, toi kun mennä sinne. Mikä ohistu? Tätä löytyy TikTokista ei mun verran video. Kaikki tällä hetkellä. No miksi? No sitä minä voin kuule... Kun... Niin, se nyt on kyllä. Voidaan olla montaa mieltä. Nyt mennään kuule jomaan suppendeerukset ihan rauhassa. No tuota... Tää kahvi kyllä onko, tässä ikävässä. Onko sinullakin sitten tuota... No minä en uskalla, että tälle naiselle pitää sasu, kun se on niin tuota... No. Helvetin no, varovasti sitten. Se katossa, että se on aika, tuota, aika jämerä oloinen nainen tämä kaunis. Joo, tuossa minä sen näen. Näetään sillä vielä nenästä. Joo. No terve! No tuossa päivää. Mitäs katsotaan nyt tämän kun se lentii autolla? No tuota ootapa ihan hetki tuota niin siinä, niin tuota minä ihan... Minä mietin, kun minä tulen hoitohuoneen viettämään sitten samalla tuota. Mennään vielä vaan kertaa. Joo, tuota. Kylläpä tuota. Oi voi tuota. No tuota, kuuleeko Eetu kutsuu tuota? Se on uusi potilas. Oh. Se on tämä sama nainen, mikä oli siellä potarilla. Anna sille vaikka, anna sille sieluhoitoa vähän. No niin. Minä juttelen henkisesti sille tuota. Joo, ryssäytä siihen vaan. Minä muuten varovasti laskeni. No laske varovasti vaan. No niin, tuota sieluhoitoa käsketti antaa tuota. En kyllä tiedä mitä. Oi vittu. Okei, päivät on luetu. Mulla ei ole nimittäin sielua enää. Oletko sinä sitten tuota... Minä olen sitä elokuva, ei kun se on tuota se sarja. Minä olen sitä Supernaturalia kahtona juh tuossa, niin ne siinä juh tuota... Sitten myypi sen sielu. Paljonko sait omastasi? En mä saanut mitään. Mun sielu on kuollut, että se palaa palalta kerrallaan tässä niinku elämän, no, elämän myötä. Ota hetki, kun mie en noin nopeasti pysty kirjoittamaan. Joo. Pystyy. Harjoittelee. Joo. No täällä on ensimmäisenä Suomi 24 sanonut, että ihmistappajan elinikäinen tuota seuralainen on kuollut sielu. Ootko siihen tappanut jonkun? Joo. Aivan, se on sitten siinä mennyt omakin sielu tuota. Juu. Juu. Tuota, no sitten. Siis okei, mun on pakko avautua. Mä en voinut sille mitään. Mä taisin niin olla 5 tai 6, ja mua alkoi ärsyttää, kun se kultakala ei enää ikinä tullut, tiedätkö, sillä, että mä koputtelin siihen hemmetin lasikippoon, silleen tap, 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 tap. Niin ei, se niin meni aina karkuun, mulla meni hermo, niin päätin sitten hukuttaa sen kultakalan, niin se kuoli. Mä en tiedä, mikä muhun meni. Joo, se on tuota, no ei oo syytä, meni vähän ohi, mutta kultakalako se oli, kun se tuota kuoli tuota, no tuota ei se oo sitten siinä mennyt tuota, se ei se varmaan kyllä kultakalaa kuolemassa tuota, minunakin oli lapsena kultakala, se tuota kuoli tuota tiedätkö, kun tuota akvaariossa on se veden puhisti, niin se ui sinne väliin ja siitä tuli kalakeitto sitten. Mutta ootko tuota miettinyt, että jos tuota ihminen syöpi kultakalakeittoa, niin tuleeko kakasta sitten kullanpäri? Ei,
No semmos tiiätsä, kun semmosessa jossain kuohuviinissä vai missä se oli niitä kultahippuja. Niin. Niin, tuota joo. Mitä sinulle on sitten sattuna nyt tällä kertaa tuota? No ei ollut turvavyö. Olikos viime kerralla se sama juttu? Joo. Hetki pieni. Eetu. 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 Joo, joo, tuota niin. Ootko koskaan miettinyt, että tota, sellaista faktaa, että niin. Meressä on enemmän lentokoneita kuin laivoja taivaalla? En oo tuota miettinyt. Ajatusten ja tunteiden mielialan välinen yhteys. Perätys! Seppo! Olen taiteellinen ja erakkoluonteinen nainen, silti miesmagneetti. Oh! Miksi? Vauva.fi. Vaatteen, että onko sulla jaloissa tuntoa? On sillä jaloissa tuntoa. No kuitti Aaron kävelemään. Oletko sinä? Oletko potkit mun jalkaa? Ja siinä ylhäälläkin on jalkaa. Se on tuota. No niin, tuota, mutta oletko sinä taittelija, erakkoluonteinen nainen ja silti miesmagneetti tuota? No en mä miesmagneetista tiedä. Joo, mutta se voisi mennä tähän. Se on tuota vauva.fissä, jutellaan semmoisesta. Ota, me katsoo tästä tarkemmin. Kun... Joo. Tuota, erikoista huomioon, kun aloitti. Kyllä minä jo nuorena naisena sen huomioon. Tää on kommentti. Anneli24 laittaa. Suuri osa miehistä nyt on vaan yrittäjä koko ajan aivan kaikkia naisia. Tuota. Ei, en minä nyt tiedä. Mennä sitten, että mennä. Minne? Tarkkaa tämä aihealue nyt vähän liian laajalle skaalalle tuota sitten. Kiire, mihin? Nuoren aivojen kehitys. Millä vitun jo vartti viikossa riittää. Tämä harrastus voi nuorentaa aivoja. Mä en nyt oikein naisten aivot. Ootko lähteä tästä mihinkään? Eläpä, niin, se, tuota, oliko sinulla kipuja sitten? Ei oo muuta kuin vähän, tiedätkö, jalat kramppaa, ei muuta, en mä hirveen. Jalat kramppaa tuota. Tuota sitten siinä, mihin katoo sen. Ootko muuten, voisin katsoa sinun painoindeksin tuota tässä? Et vitussa kato. Aivan. Mitä minä olin kaatumassa nyt tuota? Se jalat kramppaa se. Jalatkin kramppaa. Suonenveto, eli lihas, se on muuten tuota, se on suonenveto se kramppi. Aadai. Tiesitkö? Mikä auttaa jalkoja? Kylmä kieli, kylmä pakkaus tai kylmä vesisuihku palauttaa lihaksen sokista ja auttaa myös aristavaan tunteen krampin jälkeen tuota. Mitä? Olisiko se sitten kylmä pussi laittaa sulle siihen? Joo, mielellään. Lautaselliseen jotakin kaurapuuroa tai jotakin. No se. Vittu ihan sama. Mie en tiedä. Käytä sen alhaalla T8. Mie en tiedä, saanko me semmoista lääkinnällistä juttua antaa. Ja ota toinen lautasellinen kaurapuuro. Hei, no tarvii. Aada! Mitä helvette? Oota, nyt sä et ole ottanut siellä mielenterveysongelma. Täällä on hirveä häntä. No täällä on kanssa. Nyt et kysele. Se on tuota. Täytyy täällä kuule potilaan kuolee muuten. Naisen mieliala on vaihtunut, mihin katon tuota sen tuosta. Ja uskallat sanoa vielä kerran jotain verestä, niin sulla vuotaa iteltäs nokastas verta. Ai niin, että ei jos sitten se... Ei. Joo. Jaha. Mie oon kahtonut tämän aikaisemmin nyt tänään tämän hakuhistorian mukaan. Niin oot. Ei tää... Se sanoo tuota, että tuota... Ei... Ei niinku ole vielä lääketieteellistä tutkimustulosta naisten hajamielisellä ajattelulle. Että, tuota, se voi olla hankalaa nyt, tuota, se voi olla pitempi vaativa hoito sitten tuota, tässä sitten. Helvetti, minä olen mikään tarjoilija, nyt rauhoitut ja se odotat siellä kiinni. Tuo. Potilas ei odota. Nyt on pahattivat. No parempi olisi ootella perkele, minullakin on töitä. Pitää korvan nyt. Älä huuran, Rari. Rari jo käyttää. Vie mut kylmiin, mä en kestä enää. Mihinkä tuota? Kylmiä, mä... No mie ei vielä, mie voisin viiä, mutta kun mie... Mä en jaksa sille Jussille. Mie en tuota... Minä en tuota tiedä, missä se on se kylmiä. Voisko
sä viisko mieluummin sitten tuota luorilla haauttas, ois tuo kaveri tuossa oikealla puolella, vois varmaan montun kohdettu. Siinä meni, tuli ja meni joku kaveri nyt sitten tuon. V-siippe juos vauhikkasti. Niin, tuota, joo. Onko meillä se osattu asiakasta nimeltä Sepi? Se oli Sepi, tuo pyörätuoli, mikä nyt on tuo kaveri tuossa. Onko se siellä vielä? Kyllä se tuossa. On. Tuota on tuota. Oliko se tuota tuo vihteri, mikä oli se kuva siitä piippukaupasta, sekin se oli? Joo, mä just olin äittistä. Niin mitä siitä? Niin sekin se sitten oli. Se, että mikä ette? En mä tiedä, mä haluaisin nyt tuota, pois täältä. Tuota. Katsotaan, täällä on joku kansanmieskin. Terve. Joo, piti laittaa vaalimainoskin menemään sinne sitten. No tuota. Joo. Oletko sinä sitten? Vittu, täällä on kuollut säätänä. No ei se vielä. No niin, no mä kuolen vittu tätä menoa. Ei se tuota mihinkä tuota kuollut tuota. Laitetta heitän tiiliskin. Kato terve. Se on. Sillä on jalat. Tuota niin, niin. Ei kumpisiksi ottanut hölmöliät kiinni. Aina nyt sä teet. Aina perikin. Voitais katsoa tässä kohti se, tuota, se painoindeksi. No et pärjä. Mitkä saa? Nyt on pahat tilanteet. Voitais kuitenkin katsoa, kun tuota, se voisi olla sitten, tuota, että se tuota, lääkkeet sitten tuota, olisi paremmat sitten, kun on painoindeksi katsottu. Tuota. Ketä me heitetään tiiliskivellä? Mä oon messis jo. No tuota. Ihan just. Ja luukeria. Ketä? Eetua. Ai minuako se tarkoitti? Sinua. Niin, niin tuota, voitais katsoa se, jos se yhtään tuota, sen minä osaan katsoa kyllä. Mie vaan ymmärrä sitä, kun siinä tulee aina ne tuota ne neliöt kertaa niinku, se niinku neliömetriä kohti on se painoindeksi, että mitenkä se ihmisen paino neliömetriä kohti katsoa. Aada! Tuolta, kuka? Aada! Älä huumulle. Terve, terve. Terve, kuulemme Huopajärven uodet, ylilääkäri Silmäri. Vähän on psyykkistä ja psykologista ongelmaa tässä ja jalat ei kanna, mutta se on niinku pääpointtina se, että jalat ei nyt tuota kanna. Vissi ollut tuota taas kolarissa ja vyötä ei ole pidetty. Voi pahoitan, voi tittaa, rakas, voi tittaa. Hyvin on ailahtelleen ajatukset alkaa kyllä tuolla. Tuota. Huumori loppumaan. Huumori loppuu. Tälle. Eikä oo tuota, ei oo kuukautiset tuota. Antaan googlannu. Mulla loppuu ihan just aina huumori. Ja sä tiedät, ei, nyt tapahtuu, ei lopu huumori. Lähetäänpäs harkkariin, kun olithan siellä harkkariin. Noniin, joo tuota on, niin jo mennään tuota. Aina otetaan emännät kantoon ja menoksi. Noniin, se on, mie oon ollut joskus emännän Suomen kannon mestareissa, tai siinä on kilipparussa tuota. No sittenhän tämä on tuttua. No se on kyllä joo tuota. Hengitä! Hengitä! Kyllä minä katoin niissä jostain rampista valitteli sitten, niin kylmäpussi ja kylmäkieli siihen tuota voisi auttaa tuota. Semmoista ohjetta sieltä tuli, mutta en vielä ruvennut hoitotoimenpiteisiin, kun no, yksin en tohi kehtää. No nyt sua kuule ruveta hoitotoimenpiteisiin. Eli niin, kyselet mihin sattuu. No mihinkä sattuu? Ei se puhu enää, se on varmaan kohta. Kinttuihin sattuu. Sattuuko muualle kuin jalakkoihin? Onko pistävää vai viiltävää vai jomottaa? Jomottaako tuota? Jomottavaa. Jomottaa tuota ja jalat ei kanna tuota. Miltä näyttää? No se näyttää siltä, että tuota ne ei tuota ota alle ollenkaan tuota. Tuota tittää hiomittaa hätää, kaikki on hyvin. Joo. Kaikki ei oo hyvin. Tuntuuko se siltä, että se olisi murtuna se jalaka tuota? Ei tunnu, että olisi murtunut, että vaan joku jyrjähdys sen tyyppinen tai semmoinen. Juu, kato, puhistu vaava ja jos näyttää ikävältä ja on iho oikein pahasti rullalla, niin sitten me pikkusen nippaset sitä ylimääräistä ihoa rullantunutta ihoa helvettiin ja sitten katsotaan, niin. Pärjätäänkö laserilla vai laitetaanko sideharsoa ja haavalappua. No niin, tuota. Katsotaan.
Onhan minä vähän tuota käärin noita lahkeita tuota, onko se, missä kohin sulla tuttu tarkalleen sekin puu, että tuota. Herra edes. Se edes. No otet, mitä, olisiko se helpompi tuota ottaa tuo sitten housut tuota kokonaan tuota poikki tuota. Ettei tarvitsisi leikata noita, noin, no nehän lähti sitten, no tuossahan tuo, no niinhän tuota toi, että tuota olevan tuota. Vähän se tuossahan on vähän iho lähtenyt tuosta kuoresta. Tämähän näyttää ihan perinteiseltä tuota asfaltti tuota ihottuvalta näyttää tuota. Juu, niin puhistele ja jos siinä on jotain kiviä, niin heität ne kivet helvettiin. No, tuota. Joo, katellaan. Joo. Tuossa. Tää saattaa vähän tuota kirvettä tuota, kun mie luirrautan tuohon tuota. Haluatko, että katon tarkemman tuon etiketin tuosta, että pitää puhdistusainetta tämä. Onko väliä tuota sulle, Titta, tuota? Ei ole väliä. No niin, mie laitan sitten tuota, niin hän, no se meni jo. Toi ei edes tuntunut ilmeisesti. Toi, mä oon tällä hetkellä niin vitun raivona, vähän, että mikään ei tunnu enää miltään. No se on tuota hyvää tuota, niin se sitten. Se hieno. Sitten on hermo, noin. Sitten minä laittasin tuohon tuota tuommoista rasvalappua, ehkä vähän tuota päällensä tuohon. Kuule. Onko se paha hetki? Potilas on tässä hoidettavana, niin kuinka niin? No kuule tota, minä tuossa kuuntelin noita Pennin keuhkoääniä. Ja Pennille on ilmeisesti eilen vaihdettu sijaan keuhko ainakin raportin. Kyllä puhaa. No kuule tota, minä tuossa kuuntelin noita keuhkoääniä ja tuota, se kuulosti, että kun Penni hengitti sisään ja ulos, niin se ei millään tavalla reagoinut siihen, tuota, siihen se toinen keuhko. Onko sillä sikainfluenssasta? Joo. Elikkä se, mikä on vaihdettu. Joo. No, tuossa, joo, sitten niin, tuota, niin, tuon rasvalapulla tuohon päälle ja sitten vähän se jäättäni. Vaihat se sitten itse tuota. Etkä sä käy saunassa nyt pariin päivänä, etkö ruihkussa huijuttelet sitä sitten tuolta. Kuulitti, et, tuolta, tullaan tähän potilaan jälkeen. Tuolta paljon, etkä porressi, etkä uimahalli, et tuota mene. Järvessä sä oot lähdepetipohjaisessa uija, mutta jos et ole varma, tuota, että onko se tuota järvi niin lähdepetipohjainen, vaikka ei ole enää mene. Tuota. Joo. Siitä se tuota antautuu sitten. Tonni. Sattuuko sitten vielä muu vuore kuin tuohon kohti justiinsa tuota? Sydämme. Oho. Mikä siihen on ottanut? Eikö Jussi ole tehty sinulle? Ei hän lähtinyt. Eikö se pitänyt, eikö se tullut keskiviikkona? Tänne. Täh. No kyllä, ei tämä päivä ole vielä loppuna. Kyllä on se tullut sieltä. Eikä jätti maitokauppaan, jätti mut ihan yksi. No eikä jättänyt. Ei enää rakasta mua. Rakastaa, koska ei se nyt turhan sinun kanssa ole naimissiin. Joko toi no sen naimissi? Takia se lähetti maitokauppaan, että se pääsi. Öpsis, töpsis. No niin, katsotaan just sitten. Tuota sinut kohta saada sitä pikkuhiljalleen tolopilleen sitten. Joo, sitten. Elää nyt itke, kyllä se ei kuule elämä. Ei oo mitään, että mie tein tämmöstä rintuuttavaa päähierrota. Noi. Kaikki on hyvin, että ei oo mitään hätää. Kyllä se Jussi sieltä takaisin tulee. Mie luppaan. Mie luppaan. Mitä jos se ei tule? Sä et voi luvata. Mie voi luvata. Mitä jos se ei tule? Ja haluatko se semmoisen? Ihan yksin ja kukaan ei enää rakasta mua. No pyö rakastettaa sinua. En kyllä minä en ruota nyt vielä kyllä. No et toi auta asiaa. Ei se. Kuka ei rakastu? Sä oot tuota valeheilla. Pyö rakastettaa sinua. Sinä oot niin ihana, että ei no oo hätää. No rakastellaan. Ei oo hätää. Ei kun rakastettaa tuota kyllä. Ei oo mitään hätää. Laastaria. No se. Mitä laastaria sinä tarvitset? En mä voi rakastella ketään, kun kaikki pitää sitä vaan laastarina. No et sinä nyt rakastele kenenkään niin, kanssa. Niin, ei sitä nyt. Jussi tulee illalla takaisin ja kaikki on sitten hyvin. Niin, toivottavasti. Sitten minä sanon, että miehen sanoi. Niin, tuota maijot on ostettu tuota. Teet sitten pullan leivot siitä sitten.
Olisiko lahista saanut vaikka 4 liina tai jotain? Annatko siitä? No tuostahan noita, kuule, on vaikka purumykki. Otetaan tuolta noin. Siitäpä tuo olet tuota hyvää tuossa. Siitä. No, siellä oli tuota muuten C-osaston seinällä norsu. Huomasin niin tuota. Siellä on. Ole hyvä. Laita siihen biohazardin bussi. Joo, sen mie vielä laita sinne suurta vitusta vähän. Ei otita mitään. Käden huijuttelen. Jussi tulloo takaisin. Onko siellä sä kokeillut soittaa sille? No en! No, niin, on, niin onko teillä se yhteinen ratio, että se tuli sinne? No juu. Siellä voit laittaa sen viestiä, että Jussi, minulla on hirveä ikävää, tule takaisin. Se vastaa siihen. No kyllä se vastaa, kun se näkee se viesti. Musta tuntuu, että se on vaan avannut puhelimensa, lukenut mun eroahdistuspäiväkirjat ja ollut silleen, että vittu, I'm done, mä en enää jatkaa. Niin, tai sitten se on silleen, että voi, titällä on ollut hirveä ikävä, minä äkkiä menen titaan luoksi ja yllätän titaan, tuo kuka tuo vaikka mitään lahjoja. Pare olisi olla lahjo. No nimenomaan, nimenomaan. Sitten jos sille lahjoja, niin sanot, että käänny nyt ympäri ja mene nyt saatana hakemaan ne lahjat. Joo. Joo, tuo on hyvä sitten. Tuo on tosi hyvä. Tuo on tosi hyvä. Se ei ole tuota. Niin. Joo. Tuota niin. Sitten voit, kun potilas on rauhoitettu, niin sitten annet, voit antaa laskun piristämään mieltä. No niin, tuota. No se nyt aloitti huutamaan samaan tien. Tuota paljonko laitellaan? Tuota, otapas pinet tuota. No 50. Juu. No se on hyvä, että sieti. Joo, tää on vähän sama kuin jäädään jostain autovarkaudesta kiinni ja sitten on sillä, että tästä tulee matio 40 € sakkoja kuukausikankin. No sieltäpä se piti tulla nyt tuota. Se oli vie kyllä. Joo, se on hyvä tuota. No pointti, Mikko, tervetuloa. Tuppako lämpöön röntgen, eikö ämmärin huoneessa nyt on keikka? Mie meen varmaan nyt sinne kannassa sinne märisevään huoneessa. Se, tuota, pistä se. Juu. Se, tuota.